parhaimmillani, mutta en mä niin hyvä ole kuin mä haluaisin. Mä oon tosi iloinen siitä, että jos ihmiset on sitä mieltä, että mä oon hyvä työssä, niin on myös niitä ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että mä oon ihan vitun paska tyrkky, joka on vaan pannut TV-pomoja ja päässyt sinne ja mitään muuta se ei halua kuin tyrkyttää itteensä. Mutta se on ollut mulla oikeastaan, mulla on ollut silleen makea kuvio, että mä oon saanut tehdä sitä, mitä mä oon eniten rakastanut työkseni. Ja sit mulla on ollut tosi ihana perhe kotona ja vaimollahan se on ollut kova paikka, koska se on saanut pelätä mun puolesta, mä oon ollut paljon poissa, se on ollut yksin lasten kanssa, pienten lasten kanssa kotona. Sitten taas mulle se on ollut aivan mahtavaa, koska mulla on ollut tosi ihana perhe kotona, mutta silti mä oon saanut tehdä sitä, mitä mä rakastan. Mä oon saanut reissaa, nähdä maailmaa tosi paljon ja tehdä sitä, mihin mulla on suurin intohimo. Mitä epävarmemmaksi yhteiskunnan taloudellisessa mielessä tulee, sitä epävarmempi on työpaikka, joka voi olla se selitys sillä niin, että ammattitaito korostuu. Eli se on itsesuojeluvaiston antama reaktio siihen, niin, että jos on työsuhteet lyhenee, työpaikat firmoja menee konkurssiin, ne irtisanoo ihmisiä, ne lomautetaan ihmisiä. Sen jälkeen ihmisen oma reaktiohan tulee olemaan sillä tavalla, että yritetään pitää ammattitaitoa ja mahdollisimman hyvässä kunnossa. Ja jos ei se ole hyvässä kunnossa, niin ainakin yrittää kertoa muille, että se on hyvässä kunnossa. Että määrää itse työajastaan, että se osaamisen ja olla hyvä työssään, niin mä näen sen paljon isompana olla hyvä osaamisessaan. Eli se ei ole pelkästään ansaitaa, vaan se on elämän sisältö. Ja erityisesti ilahtunut mä olin ja ehkä vähän yllättynytkin tuosta olla kätevä käsistään. Eli Taikin rehtorina, niin siinä on suunnattomasti, että se on näinkin yleinen käsitys, koska se on meidän näkökulmasta se on tosi tärkeää. Saanko tuohon sanoa, miksi on tärkeää, että tällä hetkellä on mahdotonta saada sähkömiestä putkimista? Se on arvostuksessa semmoinen ainakin miespuolinen henkilö, joka pystyy tekemään jotain käsillään. mä luulen, että just nyt on otollinen aika esimerkiksi mulle, koska ihmiset arvostaa sitä, että niillä on oma tyyli. Ja ihmiset haluaa olla individualisteja. Ja sehän näkyy siis Suomessa jotenkin mun mielestä ihan mielettömällä tavalla jossain katukuvassa. Tai ainakin Helsingissä, miksei muuallakin se, että on tosi erikoisia tyyppejä ja erityisiä ja ihmiset uskaltaa niin kun näyttää joltain toiselta kuin joku muu, toisin kuin silloin, kun mä itse olin esimerkiksi 17. Meidän sukupolvi kyllä todellakin ajattelee ja vähän toimii, mutta mä toivon ainakin, että se seuraava sukupolvi sitten alkaisi toimia enemmän ja sitten ne ei pelkästään ajattele, vaan muuttaa käytöstä. Mä uskon, että näin tulee tapahtumaan. Hyvä, eli ympäristöarvot olisivat tulleet jälkeen ja toivottavasti 5 vuoden kuluttua alemmalla tasolla kuin tänään. En usko. Mielenkiintoinen ennuste. Ei kysymys, usko sehän voidaan mitata No niin, vuonna 2000. palataan 5 vuoden päästä. Tehdään näin, hyvä. Siis tämä ympäristöarvot, sehän on muoti-ilmiö, joka menee kohta ohi. No älä viisi. Niin ennen me ei olla oltu siinä tilanteessa, että me hukutaan tähän jätteiden määrään ja meidän luonnonvarat on lähes loppuun kulutettuja. Et sehän on niinku uusi tilanne. Mikä luonnonvarasta nyt on loppumassa? Me kulutetaan koko ajan enemmän kuin mitä tämä maailma pystyy uusiutumaan. Ja mitä enemmän elintaso nousee maailmassa ja mitä enemmän väestö kasvaa, niin siellä koko ajan kulutus kasvaa. Ja tämä maailma on mennyt sen pisteen yli, että maapallo pystyisi uusiutumaan yhtä nopeasti kuin me kulutetaan sitä. Ruoantuotanto lisääntyy koko ajan. Pohjoisella pallonpuoliskolla lisääntyy metsät koko ajan. En usko itsekään koko ajan.